Minä olen Toni Torppa. Nyt jakso maallisesta humanismista ja siitä, kuinka tämä maallinen humanismi on johtanut meidän yhteiskunnan todella epäjohdonmukaisiin tulkintoihin erilaista tapahtumista ja ristiriitaisuuksiin erilaisten niin kuin, tapahtumien suhteen. Ja tämä maallinen humanismi on tämmöinen maailmankatsomus ja elämänkatsomus, joka ei hyväksy yliluonnollista Jumalaa, vaan pitää ihmistä autonomisena ja luomakunnan kruununa, jolla on valta päättää omista asioistaan. Tämä lähtökohta todellisuuden luonteesta ohjaa maallisten humanismien tulkintaa eettisissä kysymyksissä, ja koska humanismin mukaan ihminen ei ole vastuussa teostaan, millekään korkeammalle voimalle, niin ihminen on silloin itse vapaa päättämään, mikä on oikein ja väärin. Toisin sanoen maallinen humanismi perustuu siihen, että ihminen on autonominen, itsehallinnollinen. Ihminen itse on vapaa määrittämään oman moraalinsa, koska se ei tunnusta ihmistä korkeampaa voimaa, eli mitään yliluonnollista Jumalaa. Ja tämä on niin tämä humanismin lähtökohta ja me näemme niin humanistisen maailmankatsomuksen vaikutuksen selvästi esimerkiksi seksuaalietiikkaa koskevissa kysymyksissä, joissa humanistit niin usein sanovat kovaa ääneen, että ihmisillä tulee olla seksuaalinen vapaus, oikeus itse valita ja harjoittaa sellaista seksuaalista kuin kukin haluaa. Esimerkiksi Sanna Marin, meidän pääministeri, totesi Twitterissä jokin aika sitten, kun tämä muusikko Benjamin Peltonen tuli ulos kaapista, että on rohkeutta olla oma itsensä. Eli tämmöinen omien tuntemuksen ja sen kokemuksen, mitä ihminen yksilö kokee itsestään, niin se on oikein aina jokaisen kohdalla, koska humanismi näkee sillä lailla, että ihminen yksilö on niin autonomisia, ihminen itse päättää oikean väärän. siksi tuo Marinkin sanoo, on rohkeutta olla oma itsensä. Jos niin joku kokee, että hän on homoseksuaali, niin se on sitten rohkeutta paljastaa ja noin. Että se, se, ei ole niin missään väärin tuon humanismin näkökulmasta, kun humanismin mukaan ei ole olemassa mitään tämmöistä universaalia, objektiista moraalikoodistoa tai moraalimittaa, joka osoittaisi esimerkiksi sen, että homois voisi olla oikein tai väärin, vaan ihminen itse saa määrittää sen, miten se asia on. Niin humanistit näkee, että ihmisellä olisi niin oikeus valita jopa sukupuolensa niin omien tuntemuksiensa perusteella vastoin biologista todellisuutta. Tosin sanoen pointti on se, että humanismin valossa moraalin määrää ja päättää ihminen. Tästä seuraa, että ihminen on silloin niin Jumala pienellä jillä itselleensä. Ja humanistinen niin elämänkäsitys ajautuu kuitenkin sisäiseen ristiriitaan, sillä samat ihmiset, eli humanistit, jotka kieltävät universaalin ja absoluuttisen moraalin olemassaolon seksuaali- Alueella liittyvissä kysymyksissä, niin nämä samat ihmiset toisissa asiayhteyksissä käyttäytyvät ikään kuin olisi joku universaali moraalikoodi olemassa. Ja tämä nähtiin esimerkiksi siinä, miten rokottamattomia leimattiin pahoiksi ja itsekkäiksi ihmisiksi tässä koronakriisin aikana. Ka joku, kaikki ei ole halunnut ottaa niin tätä koronapiikkiä niin sanotusti. Niin sitten varsinkin tämmöiset liberaalit on leimannut, että ne, jotka jota piikkiä on, niin kuin, ne on pahoja ja itsekkäitä ihmisiä. Mutta tämä on niin ristiriitasta, sillä seksuaalisissa asioissa niin nämä humanistit näkee, että ihmisillä on niin humanismin valossa täydellinen vapaus päättää omasta kehostaan. Mutta yhtäkkiä sitä vapautta päättää omasta kehostaan ne ei enää ollutkaan tässä koronakriisin aikana, vaan kaikkeen on ollut oikein ottaa piikki. Ja tämä on ristiriidasta. No, joku humaanisti voisi tässä sanoa, että sellaisessa asioissa, jossa voidaan vahingoittaa lähimmäistä, ei tällaista vapautta voi olla. Mutta se mikä on todella tässä ristiriidasta, niin suurin osa, jotka näin toteaa, niin ne voi sitten samaan hengenvetoon olla valmiita niin puolustamaan sitä, että naisella olisi oikeus surmata omaa lapsensa niinku abortilla kohtuun. Ja siinä jos missä vahingoitetaan lähimmäistä. Ja toiseksi ei humanismin valossa ei ole mitään absoluuttista lakia. Että vain sellaisissa tapauksissa, jossa ei niin vahingoteta toista, olisi niin oikeus valita vapaasti. Tuo ajatus niin lähtee humanismin subjektiivisesta mielestä. Ei se ole mikään niin objektiivinen laki, joka niin velvoittaisi kaikkia ihmisiä. Että jos joku humanismi vetoaa tuommoiseen näkökulmaan, niin se keksii sen itse, mutta ei hänellä ole sen niin perusteeksi antaa mitään niin semmoista, että miksi sen hänen näkökulmansa pitäisi koskea jotakin toista ihmistä. Jos kerran kaikki on vaan niin loppujen lopuksi koko ihmiskunta niin syntynyt sattumalta sokeiden luonnonvoimien seurauksena ja kaikki pelkistyy lopulta kemiallisiin niin kuin reaktioihin ja aineeseen ja energiaa. Ei ole mitään Jumalaa. Kaikki on loppujen lopuksi vain sattumaa, sattumavaraisessa maailmankaikkeudessa, ilman mitään korkeampaa tai semmoista päämäärää tai suunnitelmaa. Niin miksi joku toinen sattumavaraisesti syntynyt tämmöinen niin sanottu kemiallinen onnettomuus, jota kutsutaan ihmiseksi, niin olisi, ei sillä olisi mitään niin semmoista absoluuttista tai objektiivista syytä välittää siitä, mitä joku toinen sattuma sanoo, että hei sun pitää nyt nähdä tämän asian näin, niin kuin mä sanoin, että vain jos sä niin satuta jotakin lähimmästä, niin silloin sä oot vapaa tekemään, mitä sä itse haluat. No, mutta ei tolle mielipiteelle ole mitään, se on vaan subjektiivinen toteamus, mielivaltainen toteamus, jonkun mielipide, että näin, se musta tuntuu, että näin olisi hyvää kaikkien toimeen. Niin, eli se ehdotus niin nousee humanismin näkökulmastakin, vaan joidenkin yksilöiden omasta niin näkökulmasta, vaikka he olisivatkin voineet saada niin sitten taikuteltua useita muita samalle kannalle. Ja toinen ulottuvuus, jossa niin kun humanistit ajattuvat sisäiseen ristiriitaan, on se nähdään tässä Venäjän hyökkäyksessä Ukrainaan, sillä lähes poikkeuksetta niin humanistit tuomitsevat voimakkaasti Putinin hyökkäyksen. Mutta miksi Putin ei saisi olla rohkeasti vain oma itsensä? Onko nämä humanistit niin pysähtynyt ajattelemaan sitä, että miksi heidän oman maailman katsomuksen valossa Putin toimisi nyt väärin? Jos Putin on vain kehittynyt semmoiseksi, mikä hän nyt on, Eli periaatteessa kaikki hänen toiminnakin seuraavaa sokeiden luonnonvoimien niin sattumanvaraista reaktiosta, koska niin humanismin valossa hän ei voi olla mitään todellista vapaata tahtoa, vaan ihminen on tosiasiassa semmoinen biologinen robotti, jota sokeat luonnonvoimat niin ohjaa. Niin siinä valossa Putinille ei voi olla vapaata tahtoa, vaan hän on niin kuin luonnonvoimien alaisuudessa sama kuin kaikki muutkin ihmiset. Toteuttaa vain sitä kautta omaa itseään, jos humanismi olisi totta. Eli tämmöinen ateistinen elämänkäsitys. Ja toisaalta sitten, jos ei ole olemassa mitään absoluuttista moraalikoodistua, jota ei voi olla humanismin valossa olemassa. Jos todellisuus on semmoinen, niin kuin humanismi opettaa, niin ei olisi olemassa mitään absoluuttista moraalikoodistua. Niin miksi silloin? Putin toimisi väärin. Varsinkin, kun sitten nämä samat humanistit sanoo, että on rohkeutta lomaa itsensä, niin kuin Sanna Marin sanoi, ja on rohkeutta toteuttaa sitä, mikä sinusta itsestäsi tuntuu oikealta. Jos niin biologisesta miestä itsestä tuntuu oikealta olla nainen, niin on rohkeutta tunnustaa se, että hän onkin nainen ja elää sen jälkeen naisena vastoin sitä biologista todellisuutta. No mitä jos Putinista tuntuu siltä, että hänestä on kivaa ja oikein niin hyökätä tuonne Ukraina. Hänestä tuntuu mukavalla ja hän toteuttaa silloin omaa itseään, kun hän hyökkää sinne. Niin nyt sitten tämän Putinin hyökkäyksen kohdalla nämä liberaalit sitten yhtäkkiä tuomitseekin sen hyökkäyksen ikään kuin olisi joku korkeampi moraalikoodi, jota Putininkin pitäisi noudattaa, että ei, ei Putin saa toimia nyt tollain, miten hänestä tuntuu. Tuo hänen omaa mielihalunsa on väärä. Niin yhtäkkiä ollaankin tuomitsemassa joidenkin ihmiset niin subjektiiviset teot pahoiksi tämmöisellä niin kuin maanvalloitusalueella, kun taas sitten seksuaalisuuden alueella, ei mitään rajaa, tehkää niin kuin itse haluatte, ihminen määrää oikea ja väärä tai aborttialueella. Ei, jos et halua niin saada lasta, niin ei muuta kuin abortti vaan. No, lapsi sinä menettää henkensä, mutta hei, naisen itsemääräämisoikeus on suurempi kuin lapsen oikeus elämään. Niin tässä nähdään tämä humanismien suunnaton ristiriitaisuus. Ja sen täytyy olla valheellinen tämä humanistisen elämänkäsityksen, koska me tiedetään esimerkiksi Logiikan lain, ristiriidan lain perusteella, tai kaikki ristiriitaisuudet niin on valhetta, ne ei voi olla totta. Logiikan mukaan humanismi johtaa niin valheelliseen elämännäkemykseen ja irrationaalisuuteen. Se on perusteita niin elämän Eli tosiaan nuo henkilöt, jotka sanovat niin seksuaalisessa kysymyksessä, että ole mitään absoluuttista moraalia, joka määräisi oikean väärän väärän, vaan kukin olkoon vapaa ja rohkea toteuttamaan itseään sitä, mikä itse kokee hyväksi, niin sitten nämä samat henkilöt toisessa asiayhteydessä voi sanoa, että ei Putin saa hyökätä Ukrainaan, se on moraalisesti väärin. He tuomitsevat Putinin ikään kuin olisi universaalin moraalikoodista, joka kieltäisi hyökkäämistä toiseen maahan. Mutta humanismin valossa tällaista moraalikoodistua ei voi olla, ja sen nämä humanistit itse osoittavat osoittaa näissä seksuaalisissa kysymyksissä, että he ei usko semmoiseen moraalikoodistoon, mutta kuitenkin he on vaatimassa semmoisen tietynlaisen moraalikoodiston noudattamista sitten toisenlaisessa asio- asia yhteyksissä. tässä valossa humanismi on täysin ristiriitainen maailmankatsomus, ja näitä humanismeja pitäisi oikeasti Laittaa vastuuseen tästä heidän ristiriitaisesta toiminnastaan. Mutta se on valitettavaa, että suurin osa Suomesta on jo niin kuin liusunut tuonne humanismin tielle sillä tavalla, että tämä meidän koululaitos opettaa vain tämmöistä täysin humanistista maailmankatsomusta lapsille, niin suurin osa suomalaisia on itse ja kokonaisuudessaan humanismeja ja siksi, siksi ne ei niin pysty enää todella kriittisesti suhtautuu edes näihin ristiriitaisuuksiin, joita rupeaa ilmenemään. Mutta raamatullisen maailmankatsomuksen valossa on olemassa absolu, absoluuttiset moraalin lait, nimittäin Jumalan laki. Ja raamatullisen maailmankatsomuksen valossa ihminen ei ole autonominen, eli itsehallinnollinen, vaan Jumalalle alamainen. Siksi Jumalan laki velvoittaa jokaista toimimaan tietyn kriteeristön mukaan. Raamatullisen maailmankatsomuksen valossa voimme rationaalisti eli perustellusti sanoa, että kaikki seksuaalinen toiminta avioliiton ulkopuolella on väärin, koska Jumala on määrittänyt seksuaalisuuden kuuluvaksi vain miehen ja naisen avioliiton sisälle. Samoin raamatullisen maailmankatsomuksen valossa voimme rationaalisti sanoa, että Putinin hyökkäys Ukrainaan on väärin. Koska Jumala on kieltänyt Uuden liiton aikana kaikki lähemmäisten surmaamiset. Siksi on väärin, että Putin niin kuin, on ohjastanut Venäjän hyökkään Ukrainaan, koska Putinilla ei ole Jumalalta siihen lupaa. Eli raamatullisesta maailmankatsomuksesta käsin voidaan vedota tämmöiseen objektiiviseen lakiin, joka on objektiivisesti esillä maailman luetuimmassa kirjassa raamatussa. Ja jonka Jumala on myös kirjoittanut jokaisen ihmisen omaan tuntoon, että älä tapaa. Siksi kaikki ihmiset tietyllä tavalla tietää, että toisen ihmisen tappaminen on väärin. Toki se tieto voi niinkö tuolla omassa tunnossa turmeltua, ihminen paaduttaa tarpeeksi oman mielensä, mutta jokaisella on niin lähtökohtaisesti sit ja Sitten se on niin kuin objektiivisesti esillä maailman luotuumassa kirjassa, eli Raamatussa, että se ei ole mikään ihmisten subjektiivinen mielipide. Niin Raamatun valossa meillä on niin kuin etiikan laelle, absoluuttiselle moraalin laelle niin objektiiviset perusteet ja syyt. Raamatun valossa voidaan tai raamatullisen maailmankatsomuksen valossa voidaan niin olla rationaalisia, eli perustellusti sanoa, että hei, on väärin harjoittaa seksuaalisuutta avioliiton ulkopuolella. Meillä on seksuaalisuutta niin olemassa moraalikoodista on väärin hyökätä toiseen maahan ja surmata ihmisiä, koska Jumala on määrittänyt, että ei saa niin Uudenliiton aikana tappaa lähimmäisiä mistään syystä niin kuin toinen ihminen saa tappaa toista ihmistä. Meitä korkeampi voima, kaikki Jumala, jolle me kaikki ollaan alamaisia ja jolloin voima saattaa meidät jokaiset niin vastuuseen meidän niin Jumalan lain rikkomisesta viimeisellä tuomiolla Jumalan tuomioistuimen eteen. Niin tämän niin valossa on perustellut syyt toimia tämmöisen moraalikoodiston mukaan, mutta sitten taas tämän maallisen humanismin valossa, missä ihminen on niin tämä jumala itselleen ja autonominen, niin siitä lähtökulmasta käsin voidaan olla vaan siis sillä ei vailla mitään tämmöistä korkeampaa absoluuttista moraalia, koska jos ihminen on vain vastuussa niin kuin oikeasta ja väärästä itselleen, jos ihminen on se oikea ja väärän kehittäjä, niin silloin jokainen voi tietyssä mielessä itse määrittää sen, mitä pitää oikeana vääränä Toki sitten joku ihmiset voi niin kuin kehitellä kaikenlaisia lakeja sillä mutta silloin vain niin kuin tietynlaiset subjektiiviset niin kuin uskomukset niin kuin laajennetaan koskemaan isompia joukkoja. Ja niillä ei ole kumminkaan niillä päätöksillä mitään sen korkeampaa niin kuin moraalista perustaa ne on kumminkin vaan niin ateistisesta näkökulmasta niin sattumaanvaraisten niin kemikaalikasojen päätöksiä. Ei, ole, ei ole mitään perimmäisellä tasolla, ei ole silloinkaan mitään oikeaa tai väärää siinä. No tässä valossa tämä humanistinen maailmankatsomus on täysin irrationaalinen, eli se perustuu mielivaltaisten niin mielipiteiden päälle, ja sitten se johtaa todella ristiriitaisiin niin näkemyksiin erilaisista tämmöistä elämäntilanteista. Ja me koko ajan nähdään vain enenevässä määrin tämmöistä ristiriitaisuuksiin ajautumista. Niin kuin nähtiin nyt siinä, että seksuaalisuuden vapauden alueella humanism, humanistit sanoo, että ei ole mitään absoluuttista moraalikoodia. Jokainen tehkö niin tuntuu itsestään hyvältä koronakriisissä sitten sanottiin, että on väärin olla ottamatta että on väärin. Eli onkin joku semmoinen moraalikoodisto, joka määrää, että hei, joku voi olla joku asia väärin. Sitten kun Venäjä hyökkää Ukraina, Putin on hirviö ja paha, se tekee väärin, kun se hyökkää tuonne. Eli yhtäkkiä onkin joku semmoinen moraalikoodisto, joka määrää oikein väärin. Huomaatte varmaan tämän suuren ristiriidan, jota tämä humanismi ruokkii. No joo, tässä oli nyt tämmöinen lyhyt kuvaus tästä aiheesta. Palataanpa asiaan tässä muutaman päivän kuluttua ja ensi torstaina on luvassa todella mielenkiintoinen striimi siitä, että miten kristinusko on koko modernin luonnontieteen perusta. Ja tässä striimissä haastattelen kasvatustieteen emeritusprofessori Tapio Puolimatkaa. ja sen olisi tarkoitus alkaa kello 10 torstai aamuna. Heippa.